syksyllä 2023 toimintaterapia-tutkinnon opettajat ja luovin opettajat tapas vähän miettiä, että mitä yhteistyötä voitaisiin tehdä. Ja todettiin, että lähdetään vaan aika suoraan kokeilemaan. Ja meillä oli semmoinen opintojakso, jonka puitteissa oli tarkoitus harjoitella toiminnan analysointia ja toiminnan ohjaamista, toiminnan mahdollistamista meidän toimintaterapeuttiopiskelijoiden toimesta. Ja Luovi kertoi, että heillä on tällaisia hyvinvointi-iltapäiviä, jotka tarvisi jotain sisältöä. Ja me mietittiin, että lähdetään kokeilemaan siinä. Pajoja on yli 40 järjestetty ja satoja opiskelijoita ollut tässä kaiken kaikkiaan mukana. Ja tämä on myös hyvä tapa meidän vaihto-opiskelijoiden saada tehdä sitten hyvin tämmöistä autenttista toimintaterapeutin työtä. Hymykylä on täällä Myllypuron alueella tärkeä mahdollistaja tämmöiselle yhteiselle kehittämiselle yhdessä kansalaisten, yhteisöjen ja alueen muiden toimijoiden kanssa. Me tuodaan yhteen opiskelijat, ammattilaiset ja alueen asukkaat ja toimijat. No, ESCO-työ merkitsee mulle mielekästä tekemistä, mahdollisuutta olla osallisena edelleen yhteiskunnassa, kun on työkyvyttömyyseläkkeellä ja myös tietysti lisätienestiä työkyvyttömyyseläkkeeseen. Pyritty löytämään sellaiset hyvät tavat tehdä tuettua keikkatyötä. Siinä tarvii olla sitten, kun puhutaan heikommasta työmarkkina-asemassa olevista ihmisistä, tukea ja apua. Eli siinä on työvalmentaja apuna sekä auttamassa sitä työntekijää tunnistamaan se oma osaaminen ja sitten työnantajaa löytämään niitä sopivia keikkoja. Ja näiden yhdistämisestä on nyt kysymys. Mä oikeastaan toivoisin, että tietoisuus tästä ESCO-työstä laajenisi, koska olisi varmaan tosi paljon yrityksiä, jotka vois teettää näitä keikkoja, kun nämä tehtävät on yleensä semmoisia, mikä on tavallaan tosi tärkeitä, mutta henkilökunta ei kerkeä niitä tekemään ja ne on muutenkin semmoista, että ei välttämättä kuulu oikein kenenkään toimenkuvaan, niin sen puolesta mä toivoisin, että yritykset löytäisivät paremmin tämän palvelun. We are occupational therapy students and we try to make an activity for children between 0 and 3 years. And then the children come and then we need to make activities with them, interact, observe, talk with the families. It was different stations, so they had different things they could do. And also we had some songs, so they listen to the music, they touch, they feel. So they were engaged. Tärkeää vanhemmille, että he voi tavata täällä, saada vähän vertaistukea, kun on muillakin pikku lapsiperhearkea. Ja sitten, että he voi saada täältä ideoita, että mitä voisi ehkä siellä kotona tehdä. Esimerkiksi tänäänkin, kun meillä on se sensorimotorinen harjoite täällä, niin se on hyvin semmoinen, mitä vanhemmat voi myös kotona tehdä.